Tämä kohta tallennetaan. Eli... Vitun masto, mä vihaan sua. Operaatio Bravo Case. Hintaa 20. Mä olen 180 varmasti saadaan se. 26,80 €. Näette kun maksan sen. Kaikki todistaa sen, että mä oon maksanut sen. Noniin. Mulla on nyt täällä inventorissa 26,80 € arvoinen aatikko. Mä tärisen täällä ihan saatanasti, koska mä en tiedä mitä tätä tulee. Ja mua kaduttaa tää ehkä myöhemmin ihan vitusti. Bravo Casein hintahan on ihan saatanasti. Liikaa. Me ostetaan sille avain. Ja sitten se jää sentistä kiinni. Masto perkele sun kanssas. Meidän pitää myyä jotakin paskaa, että mä saan vittu perkeleen masto. Masto jumalauta. Saanko me tää kuin nopeasti menemään? Nostaa maksaa 0,05. Ja se on mennyt jo sit sillä hinnalla. Masto saa. Toni, nyt me saadaan se avain. Noniin, ostetaan nyt täältä tää vitu avainkin, no niin. Okei. Okay. Operation Bravo Case. 26,80 €. Lähtee nyt. Ja se tuli sinistä. Minimal VR. Paljon tämän aseen arvo on? €2,13. No ei huono. Menee muuten myyntiin aika helvetin nopeasti. No ei niin, sitä käy väksymässä. Masto. Oletko tyytyväinen? Ja tästä löytyy klippi tämän päivän aikana, kun minä unboxisin tämän saatanan keissin YouTube-kanavalta. Avaa toinen. Mastolle bännit.